No morjesta. Nyt tuli hankittua sellainen työkalu, jota ei ihan jokaisesta tallista löydykään. Mennään katsomaan pihalle, mitä tuolta huutokaupasta tarttu matkaa. Mutta joo, tällainen rytöläjä jäi huutokaupasta käsiin. Josta voi ehkä joku jo arvata, mikä siellä on. Elikkä mä olin niin vakuuttunut niistä Corveten kuvista jo, että se runko on kiero siitä edestä. Ja 5-6 kolarikorjaamoon tästä lähialueelta laitoinkin viestiä jo ja kaikki vastas sieltä. Kuka nyt ikinä vastaskaan, kaikki ei edes vastannut mitään, niin vastaus tuli, että ei saada tehtyä. Ei pystytä oikaisemaan tuollaista runkoa. Nykypäivänä tommosia auton korjaoikaisurobotteja ei oikeastaan paljon enää ole, johtuen ehkä varmaan siitä, että autot on enimmäkseen niitä surlujuusteräksiä eikä niitä voi oikaista samalla tavalla. Eli se on vähän semmoinen kuoleva business. Tai sitten jos joku tekee, niin ensimmäiset arvaukset tutuilta oli hinnasta, että kyllä ne tonnin siitä ottaa. Niin enhän mä mitään tonnia siitä maksa, vaan hankin sitten mieluummin laitteet itse ja teen sen sitten tässä tallissa. Puretaan se kuorma tähän talliin ja katsotaan mitä tästä tuli ostettua. No niin, sellainen romulaja sieltä tuli. Vanha kunnon autorobotti. Robotiikan kanssa tällä ei oikeastaan mitään tekemistä tällä laitteella. Mutta kaikki osat näyttäisi olevan suurin piirtein tallessa. Monessa kohtaa on vähän niin kuin remonttia. Joku on rälläköinyt nämä renkaat irti. Eli tämähän on semmoinen malli, missä ei ole sitä nostopöytää, mutta pannaan nämä renkaat takaisin. Eli lähdetään siitä, että hitsataan ne tohon paikalle. Sitten muuta remonttia, mikä tässä on, niin toi on halki. Siinä on hitsaamista. Jossakin muissakin näissä kiinnikkeissä oli jotain kräkkiä. Se pitää laittaa. Ja yhden kohdan, minkä löysin myös, en tiedä onko tää kierrereikä tässä ollut alkuperäinen, että sillä on varmaan tarkoitus lukita tää. Sehän on tosta mennyt. Mutta ei mitään nyt mahdotonta, näähän saadaan hitsattua. Kunhan toivottavasti toimii toi hydraulisylinteri tossa. Joo, näähän on heti kuin uudet. Ei tässä mitään. Niin ja saatiin siihen nyt vähän ketjujakin mukaan sitten. Ja tää on semmonen joku tarttu ja tuolla kai johonkin pellireunaan voi napata kiinni. En tiedä mitä nää on. Täältä koukkuja mitä korjaoikaisussa tarvitaan ja niin, mitä siihen tuli? Missä se oli? Niin, joku Stillin ruohotrimmeri tohon kaupan päälle. En jaksa sitä edes alkaa kokeilemaan. Mutta joo, aloitetaan siitä, että lyön noin rattaat siihen paikalleen, niin on vähän helpompi siirrelläkin juttua sitten täällä.
Viimein meni toi puomikin paikalleen ja tapit, hydraulisylinteri, joka näyttää kyllä vanhalta ja vähän epäilyttävältä. Ainakin näyttää sieltä heti jotakin vuotaa. Sitten siitä on tällainen käsipumppu, mistä ei tunnu tapahtuvan nyt alkuun ainakaan mitään. Jostakin ohjeesta katoin, että ehkä tosta kuuluisi laittaa öljyä sisään ja että ehkä tommonen automaatti laatikkoöljy voisi toimia. Kokeillaan sillä. Ja kyllä se lähti liikkumaan, eli tästä kun pumppaa, niin hitaasti se tuossa todella hitaasti menee. En tiedä, onko siellä ilmaa vielä vähän järjestelmässä, että testaillaan lisäällä öljyä. Sitten avataan. Näytti, että tuo vuotokin tuossa lakkas, eli ei aivan valtoimenaan vuoda. Kokeillaan ihan testimielessä. Pannaan ketjut tuosta tuohon johonkin runkoon ja kokeillaan antaa ihan kunnolla painetta, että lähteekö silloin vuodot lisääntyä tai mitään muuta. No joo, tälleen kun ketjuja tuossa on vaan kiertänyt sen niin kuin tuolta ympäri ja testimielessä annetaan sille vähän painetta. Kyllähän sille ihan hyvin pystyy painetta antaa. Jonkun verran toi vuotaa, mutta ei nyt aivan hirveästi silloin kun siinä painettaan. Ei kovin paljon viitti nyt kurmottaa, koska tää lähtee täältä aukeamaan. Tää täytyy korjata. Se siitä leviää varmaan. Ja yksi mielenkiintoinen uusi paikka löytyy, että tossahan on kräkki. Tää on vähän ikävämpi paikka. Pystytään korjaamaan varmasti, mutta se pitää purkaa ja avata. Joo, vähän semmonen kasa paskaa. No yhteensä siihen 750 € meni, ja jos minkäs mä heitin, jos toi ruohotrimmeri-stilli, mikä tuli kaupan päälle, jos se nyt jonkun satkun on, niin olisiko siihen 650 sitten mennyt. Onkohan se arvoinen tää laite nyt sitten kuitenkaan, en tiedä. No ainakin jos mä näitä palkkeja olisin lähtenyt ostamaan jostakin ja yrittänyt itse uudesta kamasta tehdä sitten tätä, niin satoja olisi varmasti mennyt pelkkiin näihin teräksiin. Ja ei mulla oikein mitään muutakaan vaihtoehtoa tässä tällä kertaa ole, niin ehkä mä yritän tän nyt korjata vaan ja tällä sitten vääntää. No niin, nyt päästään vähän tarkemmin tutkimaan tätä kräkkiä. Sehän on tosiaan mennyt tosta ihan kunnolla, oikeastaan täältäkin vähän sen, eli toi on lähtenyt tosta erkaantumaan. Ja tääkin linja, miten tää tappi tässä menee, niin se on vähän niinku selvästi vähän tossa kääntynyt. Eihän tossa auta kun vetää toi oikeastaan kunnolla auki, ja en tiedä saadaanko sitä enää. En ole ihan varma, onko se tarvettakaan saa oikastuu. Kyllä se tuntuu toimivan, vaikka ei se aivan suora tuossa olisikaan. En usko, että mä saan sitä painumaan enää kiinnikään aivan täysin tosta.
No niin, tuliko siitä nyt hieno vai ei? Ei kuvata lähempää. Tossahan samalla olisi vetänyt tietenkin ton koko palon läpi vielä muutamaan kertaan, että se olisi vahvistanut sitä, mutta antaa olla. Mennään seuraavaan fiksattavaan kohteeseen, joka olisi varmaankin sitten tämä. No niin, tää muuten onkin jotain valurautaa. Onko tuossa alun perin ollut tuollaista kierrereikää vai onko se joku tehnyt ja se on niinku siitä syystä hajonnutkin. Sitä on näköjään vähän yritetty hitsata, mutta eihän se taida ihan onnistua. No pakkohan sen kokeilla tikillä täyttää tää koko. Ei se nyt ainakaan heti haljennut niin kuin valuraudat monesti tekee. Tarkentaako se? Ei näy vielä halkeamieli, kun sitä tuossa rauhassa sulattelee eikä päästä jäähtymään liian nopeasti, niin helvetin kuuma se on, en tiedä. Ei tuikaan halkeama ole, ei. En tiedä kestääkö se, mutta toivotaan näin. Ei meillä ole muutakaan keinoa siihen tämän korjaamiseksi nyt ole. Seuraava vähän harmillisempi juttu on siis tää sylinterin tää päässä oleva holkki, niin kun sitä katsoo. Katoinkin, että se on vähän niin kuin, se on vaatinut aikamoisen voiman tossa, niin se on toi pää noiden kierteiden kohdalta oikeastaan tuolta vielä nää, kun se ei ole niinku pohjassa ollut. No, tarkentaako se? Tosta sen ehkä näkee. Toi pää on mutkalla ja nyt sitten jos mä lähden siihen voimaa antamaan, niin se periaatteessa on riski, että se siitä niin kuin muljahtaa. Tämmöisen tietenkin voisi saada tämmöisen holkinpätkän kyllä ihan sieltä Autorobotin tehtaaltakin, vaikka uuden tai miksei joku, joka pystyy kierteitä tekemään, niin tämmöisen mulle tekisikin, mutta voitaisiin kokeilla semmoista, kun näyttää, että se on vaan toi pää, mistä se on ollut kierteillään, niin siinä kohtaa taittunut. Ja kun näitä ei niin kuin pohjaa asti tarvitse ruuvata, niin mä katkaisen tätä holkkia sen verran ja käännän vielä ympäri, että mieluummin ihan tänne päähän se pienikin mutka, jos siinä jotain jää. Ja katsotaan saataisiko siitä parempaa. No nyt sitä päätä on tuossa katkaistu, mutta ei se siitä parane, eli kyllä se edelleen kun lähtee tuosta kiertämään, niin se siitä tulee kiero, eli se on vaan nurjahtanut tosta just tästä kierteen juuresta. Ja tässä soitin Autorobotin tehtaallekin ja huoltoon, niin tämmönen pitäisi saada muutamalla kympillä tämmönen välikappale sieltä ihan helpolla, niin jäädään nyt odottelee sitä sitten ja annetaan ton olla. Siirrytään seuraavaan juttuun, mikä olisi sitten millä se auto itse asiassa kiinnitetään. Nämäkin joku Autorobotin patentoima systeemi ja tän yhden mä tiesinkin jo, että on vähän niinku tosta hajonnut toi. Se on vähän pahemminkin täältä oikeastaan, siellä se on vähän kiero, tuolta halki. Tässä toisessakin on vähän samanlaista ongelmaa. Joo, nämä on varmaan sinkitty ja nämä kaksi muuta sitten on niinku ihan priimaa.
Mutta eiköhän me nääkin korjattua saada. Aloitetaan vaikka tästä pahimmasta nyt eka. No niin, täytyy hankkia kokoonpanoon sitten oikeanlaiset vähän pienemmät tommoset lukkosokkapihdit. Mutta joo, tätähän on yritetty tässä selvästi joskus korjaillakin ja tuossa niin kuin näkyy, niin tää on jonkun verran vääntynyt. Tästä näkee aika hyvin kierro. Tää meidän pitäisi saada väännettyä kyllä. Tehän me saadaan väännettyä tää suoraksi. Tää on niinku hitsattu selvästi ihan päin helvettiin. Kai se on paras avata vaan tää hitsaus ja rakentaa se niinku uudelleen. Tää puoli saattaa mennä. Tää on niinku joku tämmönen valukappale tämäkin. Aika erikoinen, että saadaan valettua tämmöiseen. Tuossa näkyy, että tarkentauksia. Miten käy kun valurautoja hitsaa, niin halkeamaahan se lähtee ja onko tuolla joku valuvirhe siinä vaan. No niin, se tipahti sillä tavalla. Pieni taivutus ja sehän otti ja halkes. Eli jotain valuu tää on. Ja ei näköjään kestä. Se meni tosta samasta kohtaa, mistä se on alun perin ollut vähän taittunut. Eli todennäköisesti siinä vaiheessa jo tullut jonkunlainen kräkki tähän ja siitä se nätisti sit vaan meni. Hiotaan sitä vähän ja katsotaan onnistutaanko hitsaamaan toi vielä kasaan. Pakkohan se on kokeilla. Onhan täälläkin vedetty ihan varmaan jollain puikoilla tai mikillä jotenkuten se on sielläkin pysynyt. No niin, tällainen vähän kierroha se niin kuin on tätä koko juttu, mutta kuten se tuossa kävi jo hyvin selväksi, niin mikään oikaiseminen tässä ei nyt tule kysymykseen. Eli tuossa on nyt aika iso toi gäppi. Jonkun verran me vaan nyt puristetaan sitä. Se on niinku selvästi tälleen auki. Eli puristetaan sitä kasaa ja lähdetään tosta täyttämään saumaa. Herkkää se on kyllä halkeamaan. Ei näitä valurautoja aivan, kun katsoo tarkkaan, niin sehän halkesi jo. Nämä kaksi muuta pysyy. No toikin halkesi just tässä kuvatessa. Mites tämä? Siinä ei vielä halkeamaa ole. Varmaan kohta siinäkin. Tässä pitäisi varmaan olla joku hitsauspuikko, joka tuohon sopii tuohon valuraudalle. Tai joku ihme jälkilämpökäsittely tai esilämmitys tai mikä vaan. Toistaiseksi ei ole vielä haljennut. Se on tuossa nyt vähän aikaa jäähtynyt. Eli saattaa olla, että onnistuttiin. On se kyllä herkkää. Se näyttäisi nyt, että se alkoi kestämään, kun
Vetin vaan ne saumat uudelleen läpi ja sitten ennen ja jälkeen tuossa toholla sitä lämmittelin kunnolla jälkilämpöä, että se sai oikein rauhassa siinä jäähtyä, niin lakkas se ritinä ja natina, mitä sitten kuului, ja yksikään sauma ei ole nyt halki. Mutta joo, ehkä vähän, en tiedä kestääkö se nyt yhtään sitten tuolla käytössä. Se jää nähtäväksi. No niin, nämä tuli nyt jotenkuten kuntoon ja se on varmaan tarkoitus, että tätä ei niinku liikaa kiristetä millään pulttikoneella, että muistaakseni siinä on vain semmonen aika pieni veivi, mikä kuuluu tähän Autorobotin sarjaan. Joo, sellainen systeemi. Ajatus on varmaan, että ensin ajetaan auto pelkästään näille pukeille ja sitten otetaan sitä auto alta noin keskimmäiset pois ja lykätään tää resina sinne auto alle ja sitten lyödään, tiedä pitääkö sitä siinä vielä nostaa, että saa nämä kiinni. Näähän, no en tiedä, joku systeemi tossa nyt on, miten se pitää siihen laittaa. Alkaisiko se olemaan sitten kunnossa, Autorobotti? Niiltä mä kyselinkin jo, niin mä saan sieltä tosiaan tohon sylkkään ton sylinteriin sen holkin, joka on nurjahtanut. Eli se tulee sieltä, niin homma alkaisi olla kunnossa. Pitää vähän tallia siivota ja lykätä tää härveli tosta pihalle. Autorobot Finland on mua lähestynyt tämmöisellä paketilla. Katsotaan mitä siellä on. No niin, sieltähän tuli tää muhvi. Eli mä soitin sinne ja kysyin, että vieläks tällaisen saa suoran. Kun tossa se oli siis tää kiero. Kyllähän se varmaan. Toivottavasti nämä kierteet on täällä sylinterin päässä kunnossa. Sylinteri olisi maksanut kokonaisuudessaan monta sataa. Joo, siis mä luulen, että tässä on semmonen myös juttu, että tää pitäisi olla kierretty ihan oikeasti pohjaan asti. Koska jos se jää vaan puoleen väliin, niin se on niinku näiden kierteiden varassa ja se ei niinku ole ihan hyvä juttu. Tämä luulen, että mun pitää jollain lämmittää tätä, että mä saan ylipäänsä auki. Tää ei suostunut täältä tulemaan, mutta joo. Joka tapauksessa, eiköhän tää nyt kai on niinku oikea. Itse asiassa se on vähän varmaan muuten liian pitkä. En mä tiedä haittaako se, jos on vähän pidempi. No ei välttämättä, en tiedä. Ihan sama. Eiköhän se mene siinä. No se siitä tällä kertaa. Ensi kerralla voitaisiin puhua varmaan vähän sitä auton maahantuonnista jotakin. Kiitos kun jaksoit katsella tänne asti ja tilaappa kanava.